ensimmäinen lähtö on lähtö numero 1, ryhmäalamivedisille 2100 metriä, pois numero 11, All Behind Match, ja 12, Queen Hot of Naturel. Lop eteen, strukki numero 11, 12. Lähtöt on liikkeelle, starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, yksi Cell Diva hyvin liikkeelle, sen rinnalta laukkaa 3, Sportive Bossan laukalla myös 2, Harmonize. Mennään ensimmäiseen kaarteeseen, 7, Exotic Newport avannut hyvin ulkoradoilta ja hakee nyt kärkipaikkaa ja pääsee johtoon, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa, johtava kannassa 1, Cell Diva. Hylätään 3, Sportive Boss, Antti Teivainen, pitkä laukka, hylätty 3. 4 Hanis Hierro etenee toista rataa ensimmäisenä, toiseen ulos 5 Incredible Ironman, 3 sisällä 10 Ainur Hos, 4 sisällä 9 In Time Aria. Ollaan takasuoralla ja 7 Exotic Newport vetää vauspuolikkaan aikaan 14,5. 1,5 kierrosta matkaa maaliin lauantai-iltapäivän ensimmäisessä lähdössä. 6 Shut the Gate on kolmannessa ulkona, 14 rataa pitkin puolestaan 8 Fuel for Life. Ja ollaan takakaarteessa, 1300 metriä on matkaa maaliin. Etusuoralle ollaan kartumassa ja ensimmäisessä karteessa johtopaikan hakenut 7 Exotic Newport jatkaa johtopaikalla. 1 Cell Diva on sen takana. Numero 3 Sportive Boss hylätty, pitkä laukka. Numero 3 hylätty. Etusuora tullaan ja 1000 metrin väliajaksi saadaan 17,0. Johtava rinnalla 4 Hanis Hierro, toisessa ulkona 5 Incredible Ironman, 3 ulkona 6 Shut the Gate, 4 ulkona 8 Fuel for Life, 3 sisällä 10 Ainur Hos ja 4 ravaa sisärataa pitkin 9 In Time Aria. Muihin on rakoa. Numero 2 Harmonize tavoittaa kyllä kärkiporukkaa ja pääporukassa viimeisenä hylätty numero 3 Sportive Boss. Viimeistä kertaa kaadutaan takasuoralle ja 7 Exotic Newport jatkaa kärkipaikalla, sille antaa painetta 4 Honey Zero, toisessa ulkona 5 Incredible Ironman, 1 Cell Diva on johtavan takana ja nyt kärkipaikkaa vaihtumassa ja 3. puolikas kellotetaan numerolle 4 Honey Zero ja se mennään aikaan 19,5. 4 Honey Zero johtaa, kun viimeiset 5 tämpiriä käynnistyy, numero 7 Exotic Newport väsyy, sen taakse jää 1 Cell Diva, johtavan tuntumassa etenee 5 Incredible Ironman, tämän tuntumassa puolestaan 6 Shut the Gate ja sitä seuraa 8 Fuel for Life. Numero 5 Incredible Ironman antaa painetta numerolle 4 Honey's Hero ja 6 Shut the Gate vaanii tämän kaksikon takana ja tämän takana puolestaan 8 Fuel for Life ja 5 Incredible Ironman saa yliotteen, kun kaarrutaan loppusuoralle, siirtyy kärkeen, 6 Shut the Gate tulee ulkoa ja lähtee haastamaan, 5 Incredible Ironman kuitenkin pitää helposti ykköseksi, 6 Shut the Gate on kakkosena ja 3. kirii 8 Fuel for Life, ensimmäinen lähtö tänä lauantaina numerolle 5 Incredible Ironman. Ensimmäisessä lähdössä päätöspuolikas aikaan 14.5. Lähdön 2 esittelyyn on aikaa nyt 9 minuuttia. New minuutter till defilering lopp 2. Ensimmäisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 5 Incredible Iron Man, voittotulos 17.4. Ensimmäisen lähdön tulojärjestys 5-6-8, Fem 6 Otta Ordingsfeld i mål lop et. Päivä lähti käyntiin teräsmiehen voitolla. Nyt saitte aika hyvän reissun siinä toisessa ulkona. Miltäs matkanteko maistui? No kyllä se ihan hyvältä, että se on pikkusen vielä lapsellinen, ettei se pullaile siinä matkalla, mutta oli kuitenkin
sopivasti ohjalla ja kyllä koko ajan tunsi, että kaikki on hyvin. Kolmas perättäinen voitto nyt näyttää hyvältä, mutta jotain ongelmiakin hevosella ilmeisesti uran aikana ollut. No ei muuta, lapset on lapsia. Niin siinä oli puolen vuoden tauko. Mistä johtuu ja mitä tehtiin lomalla? No ei, aikuistumista vaan odotettiin ja jotenkin se sitten kotona alkoi maistua käteen semmoiselta, että nyt on jotain tapahtunut tuo korvien välissä. Että isoja ongelmia ei ole ollut. Totta kai jotain pientä huoltotoimenpiteitä, mutta ei sen kummempaa. Ja tosiaan se uran alussa tämä oli 2-vuotiaana jo. Tämä treenasi ihan älyttömän hyvin ja yhdessä tartissa tuli loppua tosi kovaa, että se vähän näyttikin sitä, että ei me ihan höpöjä ole mietitty. Mutta viime kausi jostain syystä sitten ei se keskittyminen noussut sille tasolle, mitä kuviteltiin ja se meni repaleiseksi, mutta onneksi nyt näyttää ihan valosalta. Mihin se ehtii? 4-vuotias, nyt 4 tonnia rahaa. No joo, että rahaa on niin vähän, että ei nyt vielä suunnitella mitään, että ajellaan tartti kerrallaan ja katsotaan, miten se kehittyy, mutta niin kun sen tämän tauon jälkeen, sen ekan tartinkin jälkeen, niin pulssit oli kyllä niin aikaiset, alhaiset heti tartin jälkeen, että ei se vielä ole kyllä mennyt lähellekään tosissaan. Onneksi olkoon. Kiitos. Seremoniapaikalle saapuu onniteltavaksi päivän ensimmäinen voittaja, numerolla 5 juossut Incredible Ironman, joka ottaa 3. perättäisen voiton tuloksella 17.4. Hevosen kasvattaja omistaja Henri Olander Tampereelta, Marjo Kivivaa valmentaa ja Mika Fors ohjasti voiton. Oikein paljon onnea. Voittaja onnittelemassa Vermon raviliigalaisia liigan vetäjän Jarkko Korhosen johdolla. Vermo kutsuu voittajahevosten omistajat voittajakorokkeelle juhlimaan. Kutsumme kaikki voittajahevosten omistajat juhlistamaan menestystä voittajakorokkeelle. Tarjolla on talvista juotavaa nautittavaksi. Tässä lähtevät kunniakierrokselle ensimmäisen lähdön voittoisa valjakko, numerolla 5 jossut Incredible Ironman ohjaksissaan Mika Fors. Oikein lämpimät onnittelut. Lähdön 2. Esittelyyn on aikaa nyt 5 minuuttia. Defileering om 5 minuuttia, lopp 2.